No niin, ruvetaan katselemaan tämmöistä hommaa. Niin aiheena olisi tämmöinen sitten, kun palkinto tuomariksi, niin mitenhän se lähtisi menemään, niin ensin pitäisi osata kirjoittaa Google, että SPJ. Ja sieltä tulee Suomen pystykorvajärjestö sivu ja täältähän löytyy kaikenlaista meille koiraharrastajille tärkeää asiaa, mutta täällä on tämmöinen kuin järjestö ja loogisesti sen alla uudestaan järjestö ja vasemmalla sitten alavalikko sääntöjä, ohjeita, lomakkeita. Tänne pitäisi jokaisen linnunhaukkukokkeesta ja ehkä koiraharrastuksesta muutenkin tässä lajissa kiinnostuneiden osata. Ja täällä on alla sitten tämmöinen otsake kuin linnunhaukkukokkeet ja täältä löytyy säännöt, maastokortit, taulukot, tulkintaohjeet. Ja sitten on näitä koulutushommia. Ja jos tosiaan ollaan nyt siinä teemassa kiinni, että aletaan palkintotuomareiksi, niin mä katsoisin tästä tuon koulutusohjeen vähän, että mitä tässä oikeasti, mistä tässä on kysymys, niin alettaisiin palkintotuomarikoulutukseen, niin palkintotuomarikoulutusta järjestää kennelpiirit ja niiden jäsenyhdistykset, bla bla bla. Ja jotta semmoiselle kurssille pääsisi, niin käydäänpäs katsomaan tämmöistä sitten kuin tapahtumakalenteri. Tuo pitäisi kans hoksata ja no täällä, jos noheva on, niin osaa mennä suoraan kursseihin, mutta mennään nyt tuosta vaan ensimmäinen klikki, mikä tuli ja se meni näyttelyihin. No ei kiinnosta. Kokeet meitä kiinnostaa sitten, kun aletaan ehkä niitä harjoitteluita tekemään ja kurssit kiinnostaa tietenkin tässä vaiheessa, että miten sinne kurssille ängettäisiin. Niin nyt pitäisi keksiä, että missähän kennelpiirissä sitä oltaisiin ja Heikki kun on oululainen, niin mä menisin tuonne Pohjois-Pohjanmaan kennelpiiriin ja etsisin täältä semmoista kuin palkintotuomari, peruskurssi tai perus ja jatko. Etitäänpä tuommoista kuin perus ja jatko ja pannaan tuonne semmonen kuin linnunhaukkukoe. Hae. Wow, ei hakutuloksia. No ei varmaan olekaan. Ei ole vielä päätetty, että miten tälle vuodelle tähän ajankohtaan on noita. Tiedän, että se voisi olla sitten ehkä jo. Pannaan vaikka lokakuun loppuun tuosta. Löytyykö sittenkään? Niin no ei löydy. Katsotaan tuosta. Klikataan tuo kennelpiiri pois ja klikataan sitten linnunhaukkukokkeja. Kato, täällähän joitakin on anottuna. Tällä hetkellä tämä jokaisen piiriin käytännössä tulee vähintään se yksi kurssi per vuosi, niin, mutta katsotaan mitä Kuopion pojat on. Niin. Näillä on tämä non-stop-homma niin menossa, niin täältä voisi ilmoittautua Janille, että olisin tulossa. Mutta tosiaan täältä ne sitten niin käytännössä löytyy sinun oman piirisi kurssit. Seinäjoella näyttää olevan sen tiedä, että niillä on tässä kohta silleen kurssi tulossa, niin tämä taitaa olla perinteinen kurssi. Seinäjoelle ei ehkä kannata lähteä ajelemaan, jos ei ole ihan naapuripitäjässä, mutta oululaisena katsotaan, että se on liian kaukana, niin seuraisin tätä vähän, että miten täältä sitten löytyy jatkossa näitä kursseja ja semmoisenhan me osallistutaan, mutta minun ideahan oli tässä nyt sitten, että katsottaisiin vähän, että mitä siellä niin vaaditaan, niin pitäisi olla perehtynyt pikkusenkaan toimimaan siihen haukkuvan lintukoira
toimintaa maastossa. Sitten tämä nyt tarkoittaa sitä, että olet ihan tavallinen ihminen, ei sitä sen enempää. Riittävällä fyysisellä kunnolla tarkoitetaan, että pystyt 4 tuntia kulkee koiramiehen ja koiran kanssa luonnossa. Niin ei sun tarvi olla huippu-urheilija, mutta keppeillä tämä homma, jos keppejen kanssa pitää kävellä, niin hankalaksi menee rullatuolista puhumattakaan. Ikävä kyllä, näin se toimii. Ja ei haittaa, jos kuulisi ja näkisi jotain. Ja 18 vuotta täyttänyt henkilö. Ja mitä siellä on tavoitteena? Ja semmoinen pointti, mikä on tässä minunkin video pointtina on se, että vähän tutustutaan tuohon kurssimateriaaliin ja katsotaan ainakin, että mistä se löytyy. Ja kun sitten ollaan joskus käyty se palkintatuomarikurssi, niin sinne liittyy myös harjoitusarvostelut, 2 kappaletta. Täällä on näitä, että miten se menee. Nämäkin tulee kurssilla sitten ilmi tarkemminkin. Täällä on ei mennä jatkokoulutuksiin. Mutta pätevyyksistä jotakin mainittu, mutta hyvin simppeli on tuo koulutusohje. Ja niin kuin oli puhe, niin mennään katsomaan tätä palkintotuomarikoulutusta. Se löytyy täältä. Näppärä tämmönen. Lue silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Tämä on hyvin samanlainen kuin se kurssilla sitten kouluttajan se materiaali. Niin täällä käydään läpi, miksi tätä tehdään ja nämä on ne keskeisiä asioita täällä. Ehkä vähän kilpaillaankin. No, se on semmoista. Mutta tuo on tärkeä lause. Viivataan se. Mutta tosiaan tästä pläräämään vaan, tää on aika pitkä, täällä on 134 näitä lämiskää, niin tämä selaamiseen ei kovin kauan aikaa mene, mutta niin kuin näitä metsästyskokkeen, linnunhaukkukokkeen keskeisiä asioita on juuri tämmöiset aiheet. Näinpä. Täällä on selitetty kokkeita, säännöstä, naista hommaa. Joo, ja pitää olla kaiken maailman ylituomareita. Joo, ennäkin on ihan tavallisia ihmisiä. Nämä vaan menee tällainen. Jonkun on oltava ylituomarikin. Mutta arvostelijahan se on se, joka on palkintotuomari. Täällä on jäsenyyksistä vähän ja mistä jo katsottiin näitä. Ja ketä voi osallistua? Joo, Kiimanen Narttukin voi osallistua. Tämä on keskeinen lämiskä. Eli ansiopisteet, mistä nämä muodostuu, niin tuosta tulee 100 pistettä. Täällä on tavallaan tämä koiran itsenäisesti toimittama siellä mettässä, niin se on 35 pistettä. Tämä on oikeastaan se pohja, että kun täällä suoriutuu hyvin, niin se mahdollistaa aina nämä seuraavat asiat, haukkumisen ja merkinnän, pysyttämisen, äänenanto, pakkohan se on vähän haukkuakin, että osataan mennä sitten sinne pyytää. Ja pysyttäminen iso osa. Täällä vaihdetaan linnunhaukkukokkeessa 30 minuutin haukkua, niin ollaan saatu 4/4 kaikista pisteistä. No aika simppeli kuitenkin, mutta vähän tarvitaan aina tietenkin pelikavereita tuuria. Jos ei aina linnunhaukkukokkeessa ole isot pisteet, niin siihen ei aina ole koirakaan voinut vaikuttaa.
siinä mielessä paskalaji, ei ole laboratoriohomma. Mutta tosiaan tämmöisestä se muodostuu nämä ja että mistä se tulee. Ja täällä on sitten punaisella inhimillinen arvostelu, muut taulukkopisteitä, niin ääneanto, no kuin inhimillistä se on se, kun täällä käytännössä katsotaan, että montako kertaa se haukkuu per minuutissa ja onko se minkä tyylistä. Niin hyvin simppeli arvostelu. Puusta löydät. Hyvin simppeli arvostelu. Aika pienellä arvolla, kun miettii, kuin tärkeää sitten loppukaudesta varsinkin, niin hyvän metästyskoira on löytää myös puusta niitä lintuja. Mutta se on näin sama kaikille. Lisäansiot on semmoisia selitetty hyvin täällä paketissa, että ne on pisteitä, jotka ei, ne on vähän niin kuin semmoisia, kun täältä loppuu tavallaan jollain koiralla pisteet, niin se on tehnyt jotain poikkeuksellisen hyvää. Aika kattava luettelo sääntökirjassa siitäkin, että miten homma arvostellaan ja mistä niitä voi saada. Että niin, tämä tuntuu tosi vaikealta tämä linnunhakkukokkeen sääntösysteemi, mutta niin toisaalta täällä ei sitä inhimillistä osuutta ole juuri mitään. Aina löytyy taskusta kirjasta, punaisesta kirjasta se pieni sääntökirja, joka on sitten palkintotuomarilla taskussa, niin sieltä löytyy sitten ohjeita ja näihin sääntöihin niin se arvostelun peruste, niin aina saa luntata. Mitään näistä ei tarvitse opetella ulkoa. Semmoinen peruskäsite vaan, että mitä niin tulee tapahtumaan. Osaa pitää hommaa yksinkertaisena, niin tämä on ehkä helpoin laji. Sitten kuitenkin, kun ei tarvitse ruveta niin kuvittelemaan, että no näin siinä kävi. Säännöstä löytyy kaikki. Joo. Mutta tosiaan tätä pläräämällä niin ei kannata säikähtää jotain virheitä, niin nämä tarkoittaa aina jotakin vähän tyhjää haukkua. Niitä sattuu. Haukkuakin jätetään, niitäkin sattuu ihan hyvillekin koirille. Kovin hyvät linnunhaukkukokkeen koirat, niin niillä harvo on tuota ja todella harvoin tarvii tuommoista niin edes käyttää. Tosi harvoin. Ei kannata antaa kovin paljon näille niin painoarvoa. Nämäkin on luntattavia asioita. Niin. Mutta täällä on vähän niin sitten kerrottu, että miten käytännössä se koe etenee ja miten siellä voi toimia ja miten ei. No, erittäin simppeleitä. Riistalinnuista on kerrottu. Kaikki korteja hauku pyytä, niin raksitaan pois ne. Ei ole pakko ottaa. Tai jos on oikein pätevä pyykoira, niin ottaa sitten mukaan. Ja nämäkin selviää sitten, että miksi näin on. Mutta käytännössä pyy on semmoinen pyrähtelijä, että se on nähty, että siitä ei voi saada uusinta haukkuja. Täällä on parven käsitteet, mitä sillä tarkoitetaan. Yksi lintu on yksi lintu ja kaksi lintua on parvi. Se on semmoinen nyrkkisääntö. No, täällä on selitetty, mutta ja toimintaa, koe-erän katkaisemista. Tämmöisiä niin ihan yleisiä käsitteitä, niin paikantimen käytöstä, muuta tekniikkaa ei käytetä. Sitten arvostelu perustuu palkintotuomarin havaintoihin, ei olettamuksiin, niin kuin tuossa puhuttiin, niin ihan peruskäsitteitä. Tämmöiset kannattaa käydä läpi. Ja kun täällä sitten aletaan käymään näitä sääntökohtia, niin täällä on kerrottu vähän, että miten tämä menee. Ja sitten se kouluttaja siellä kurssilla kertoo nämä samat asiat. Ja jos teillä sitten kiinnostaa tämä, niin te voitte aina mennä, mulla on täällä auki tää Lint-säännöt ja nämä löytyy sieltä SPI-sivulta. Niin täällä on ihan kaikki samat jutut kerrottu tarkemmin. Ja jos tuossa nyt oli mulla se haku auki, niin eli haon arvostelu, niin täällähän se on
Täältä voi sitten niin tavallaan, täällä on tämä keskeinen pointti taas hakutyöskentely 35 pistettä. Täällä on sitten ihan yksityiskohtaisesti kerrottu varsin, että miten tämä homma toimii. Arvosteluohje. Ja vähän nopeudesta ja laajuudesta. Ja sitten me joudutaan aina siihen tilanteeseen, että oli laajaa hakua ja nopea vauhti, niin ei meille paljon jäänyt sitten, kun me joudutaan rastimaan nämä, niin ei meillä jäänyt paljon vaihtoehtoja. Ja on jopa semmoisia, että kun se hakee laajasti, mutta vauhti ei ole parasta, niin ei meillä jää paljon vaihtoehtoja. Tämä on sillä niin aika simppeli. Ja voin sanoa, että täällä sitten löytökyvyssä sama juttu, mitä niillä tarkoitetaan, niin helppo tavallaan täältä sitä lärätä sitä asiaa eteenpäin. Eli kun olet täällä, niin voit tosiaan hypätä täältä katsomaan, jos joku tässä vielä niin jää mietityttää, niin käy tuolta säännöstä sitten katsoa löytökykyä. Täällä on jotakin esimerkkejä selitettyjä ja niin edespäin pois. Ja sitten nämä, tuossa vilahti äsken, niin palataanpa tuohon sääntöön. Niin kun on esimerkiksi tämä löytökyky. No, se alkaa tuolta ylempää. Niin täällä on aina sitten tämä taulukko perällä. Ja tämä on sääntökirjassa todella ärsyttävää sitten, kun olet tehnyt sen maastokortin lopullisen valmiiksi ja näin lähdet selaan. Tämä on todella ärsyttävää selata täältä välistä näitä löytökykytaulukkoja ja milloin mitäkin taulukkoja. Niin sama SPJ-sivu jälleen ja sieltä löytyy. Mäpä kopsaan tämän tuohon viereen ja otan pikkusen tuosta pakkia. Niin sääntöjä, ohjeita, lomakkeita. Ne. Ja linnunhaukkukokkeet. Niin täältä löytyy taulukot. Mulla on se täällä valmiiksi auki. Niin eipähän tarvitse kuule porata, kun täällä on tosiaan nämä taulukot on hyvin niputettuna yhdelle sivulle. Niin jo harjoitteluihin niin suosittelen, että vaikka tulostaa tämän tai sitten opettelee löytää vaikka kännykällä tämän sivun, niin löytyy kätevästi nämä taulukot yhdestä paikkaa. Ja jos katsotaan niin näitä taulukkohommia, niin sulla on haku 10, seuraaminen 20 tai 10 tämäkin, ollaan jo 20. Löytökyky ollaan 305. Ensihaukkujen saantilöyhyöstä niin ollaan 405. Uusintahaukut 55. Eli miten tämä muodostuu, niin merkinnät 65. Ja sitten jos meillä on pysyttäminen vielä tapissa se 30 minuutin haukkua, tästä se tulee 3 haukkua, 10 minuuttia, niin me ollaan, missä me ollaan, Herra Jumala, 90 pisteessä. Tämä aika lailla taulukoista tulee. Ei ole semmoista musta tuntuu hommaa tämä linnunhaukkukoe homma. Taulukoista pääsääntöisesti. Noita voi käydä vähän etukäteen katsomassa. Mutta käypi vähän tosiaan tämän kurssimateriaalin läpi tästä. Ja tosiaan pohjaa tuonne sääntökirjaan sen oman opiskelun tavalla itsenäisesti, niin on erittäin valmis menemään kyllä näillä tietoilla niin sinne palkintatuomarikurssille. Ja täällä on sitten kerrottu ja kursseilla käydään nämä harjoittelut vielä tosiaan noiden aiemmin esitettyjen koulutusohjeen perusteella, että miten ne hommat hoituu. Niin näillä tietoa niin ei muuta kuin käymään vaan tuota matskua läpi ja rohkeasti kurssille. Tämä on ihmisten homma ja jos jotain mielenkiintoista jää niin
kysyttävää, niin voi käyttää tämmöistä kuin ylituomarihaku, Kennelliitto. Tämmöinen retku, joka alkaa tekemään tämmöisiä videoita, niin joo, virheitäpä tietenkin, ylituomarit, niin paat tänne vaikka sitten, että ketään niitä olisi valtakunnassa, niitä linnunhaukku ylituomareita ja laittaa tähän, niin täältä löytyy kaikki Suomen ylituomarit. Ja jos haluaa vähän kysellä tästä hommasta reilummin, niin mä uskon, että jos oot vaikkapa Pohjois-Savosta, niin soittele Hannulle. Hannu hupattaa mielellään kans kaikkia. Mutta voit niin tosiaan oma alueesi ylituomarilta kysyä näistä hommista. Ja jos ei oikein kehtaa, nämäkään ei kaikki tiedä, niin soittaa sitten vaikka Heikille, eli minulle, niin tai laittaa sähköpostia, niin mä kyllä jeesaan tässä hommassa eteenpäin. Näillä tietoilla niin pitäisi olla kohtuu helppo lähteä perehtymään linnunhaukkukokkeiden palkintotuomarina toimimiseen. Ja eläkää pelätkö tuota isoa pakettia, se ei ole niin paha, siellä on vaan, se on kohtuu simppeliä ja mä tuun tekemään tästä joitakin semmosia vähän niin kuin tapahtuma-esimerkkejä ja ehkä maastokortin täyttöönkin videota tällä samalla systeemillä, että miten päästään hommassa eteenpäin. Mutta nämä olisi ne askelmerkit, millä pääsisi sitten niin palkintotuomariharjoitteluun ja sinne kurssiin kiinni mukavasti ja ymmärtäisi, mistä on kysymys.